Uosukaisen Ville, töissä KSP:llä projekti-insinöörinä ja nyt ollaan täällä Pahkakosken tuulivoimapuistolla ja tässä voimalapaikalla numero 29. Pointskinea käytetään tuohon tilannekuvan seuraamiseen, tilannekuvan välittämiseen meidän tilaajille sekä sitten tiettyjen asioiden tarkastamiseen. Pointskineen avulla olen onnistunut ratkaisemaan sellaisen ongelman, että meillä muuttui noiden apunostotaskujen puomitukien korko. Ja saman asian selittäminen meidän tilaajalle onnistui paljon helpommin Pointskineen kautta 4 kuvakaappauksella. Se visuaalinen anti, mitä siitä saa mittatiedon kanssa, niin se on tosi näppärä.